Mä oon Tom McDonald, kuvataiteilija. Joo, mä oon Petteri Nissinen, myös kuvataiteilija ja koulutustaustalta arkkitehti ja muotoilija ja teen yhteistyötä Tom McDonaldin kanssa. Ja tämä installaatio on tilaustyö Artekilta. He otti meihin yhteyttä viime keväänä ja kysyi, että kiinnostaisiko meitä tehdä jonkunlainen installaatio liittyen tähän Aaltojakkaran 80-vuotisjuhlaan. Ja meitä se lähti kiinnostamaan nimenomaan tämän, ehkä sen jakkaran rakenteellisuus ja semmoinen vahvuus. Ja sitten kolmijalkaisuus antoi mahdollisuuden tämmöiseen tiettyyn rakenteelliseen moduuliratkaisuun. Saatiin Artekin kautta mukaan tämmöinen lahtelainen nuori puuseppä kuin Henri Halla-aho. Olen Henri Halla-aho ja olen ammatiltani muotoilija ja minulla on yritys Lahdessa, joka tarjoaa muotoiluun liittyviä suunnittelu- ja toteutuspalveluita. Ollaan tehty messuhommia ja prototyyppejä ja he kysyivät, että onnistuuko tällaisen tekeminen ja tietenkin tartuttiin haasteeseen, että oli tosi mielenkiintoinen oloinen projekti. Siis installaatiossa on käytetty periaatteessa ihan vakio aaltojakkaroikäinen ja mutta sitten nämä värit, mitä näissä on käytetty, niin nämä on painion parantavaa varten Alvar Aallon suunnittelemia värejä. Ja nämä on nyt tulossa ensi kertaa myyntiin tässä yhteydessä. Jokaisen arkkitehdin pitää niin kuin tutkia Aallon työt perinpoihin, koska hänen niin kuin suunnittelussa on kuitenkin niin kuin tosi syvä ajatus mukana. Pitää siitä sitten tai ei. Hän on niin kuin yksi tärkeistä modernistisista arkkitehdeistä, mutta ei mitenkään ainoa tietenkään tässä lopussa. Rakentaminen tänne Arkoshalliin kestää noin 3-4 päivää. Että tietysti ollaan paljon tehty töitä koko kuukausi tänne eteen, mutta varsinainen pystytys kestää noin 3-4 päivää. Projekti on ollut tosi haasteellinen ja oikeastaan myös siitä syystä vielä mielenkiintoisempi kuin yleensä, että haasteet tuo lisää mielenkiintoa. Ja on tosi mukava ollut toimia näiden suunnittelijoiden kanssa sekä Köllin että Nisusenen Grönlundin kanssa. Nimenomaan Henrin kohdalla nyt ollaan kyllä oltu hyvin tyytyväisiä siihen yhteistyöhön. Että hän on jotenkin ollut kauhean helppo päästä samalle aallonpituudelle. Hän on selvästi semmoinen tekijä, joka aika lailla puolesta säännöstä ymmärtää, mitä ajetaan takaa. Että oikeastaan kun tulee yllätyksiä, niin mun mielestä se on osa sitä ammattitaitoa ja ammattia, että osaa sitten reagoida niiden yllätysten mukaan. Että se on yleensä oikeastaan enemmän sääntö kuin poikkeus, että aina tulee jotain yllättäviä tilanteita, mutta sitten katsotaan, että mitä voidaan tehdä ja toimitaan sen mukaan. Se mikä oikeasti on niinku tärkeää, on se, että Artekin niinku huonekalut on tehty niinku hyvin. Ne on niinku ajateltu järkevästi ja materiaaleja on käytetty niinku järkevällä tavalla ja sen rakenteellisia ominaisuuksia hyväksi käyttäen. Se on niinku olennainen juttu ja se, että tämän mukana niin kuin tuotteet kestää niin kuin 10 vuosia, niin kuin 50 vuotta helposti voi kestää tuo tuoli tai vielä enemmänkin. Niin eihän kukaan tällaista tuolia niin kuin ole ikipäivänä niin kuin heittänyt pois. Harmaa on kyllä ehdottomasti mun niin kuin lempiväri näistä neljästä. Mä en nyt halua sanoa samaa kuin Tommi, niin sanotaan nyt se, että toi oranssi, koska se on musta aika voimakas kanssa ja hyvä väri. Mun mielestä kaiken kaikkiaan mä pidän tuosta väriskaalasta, että ne